No niin. Olis tämmönen Copter Screen Protector. Developed for military use. Lifetime warranty. Elinikäinen takuu siinä. Tämmösen on siis tämmönen suoja tämmöselle Samsung Galaxy S-puhelimelle esimerkiksi. Ja tota, se on jo nyt laitettu tähän puhelimeen tämä suoja. Ja nyt sitten näytetään tästä, jos siihen jää yhtään tosta näkee. No niin. Kattokaa. Ensinnäkin kaikki sormenjäljet, mitä siihen puhelimeen tulee, niin ne jotenkin suurin piirtein kymmenkertaistuu tämän tota screen protectorin kanssa. Ja sitten nyt tästä kuvakulmasta taitaa just nähdä, tota, siinä on todella rumaa, pientä tuommoista röpelöä. Ja kuplaa jäänyt tonne screen protectorin alle. Ja se ei ole niinku ollenkaan kauniin näköinen enää se. Se näytti kyllä paljon paremmalta ilman tota screen protectoria. Ainakin tämä kännykkä. Ja tota, se on sinne ihan ohjeiden mukaan laitettu, se on putsattu ja on lilluteltu sillä nesteellä sitä ja lytätty se sitten siihen. Mutta tuommoista pikku röpölöä on jäänyt sinne. Ja sitten, tämä kun oli vielä tämmönen full body malli, niin tämä puhelimen takaosa, sinne se oli todella vaikea laittaa ja tuossa tota, näkyy ihan tuommoisia selkeästi. Mitenköhän päin tämän kursulla nyt näkisi? Ihan selkeästi tota noin, niin ilmakuplia täällä takapuolella. Ja se ei näytä ollenkaan hyvältä. Ei. Ja sitä en sitten tiedä, että kuinka hyvin tämä suojaa iskulta ja nirhaumilta sun muilta, mutta ei tämä kyllä kaunis ole ainakaan tässä mun puhelimessa. Et. Mutta siinäpä se nyt sitten nököttää, että eipä sitä enää oikein revittyä irtikään tosta saa tämmöstä tällä kertaa.